avatena kerralla. 8 huomioon, hyppy oikein, 4 pirun pitkä oikein, loivan kirraa tiukka, tolppa. 8. Vasen laita, nyppy 4 oikein, 2, nyppy pitkä vasen nopee, kirraa, tolppa. 6. Oikein täys, ja pitkä vasen täys, miinus on lopussa yli. 7. Oikein laita, nyppy täys, keventää. 4 vasen, loiva tolppa, aukee yli. Oikein helppo 6, vasen täys miinus 5, nyppy lyhyt oikein helppo 6, oikein helppo kirraa yli 4 pitkä vasen loiva, tolppa 5, nyppy oikein täys miinus 5, vasen 3, nyppy putosido ja oikein helppo kirraa loiva yli 6, pitkä vasen täys miinus aukee yli 5, oikein 4, nyppy vasen helppo, kirraa nypyltä loiva ja nyppy täys 5. Nyppy ja oikein helppo, sata. Nyppy lyhyt, vasen helppo, ahne, tarkka. Sata. Oikein laita, nyppy 3, lyhyt, vasen, eri. Jatkuu, piru pitkä, helppo, kirraa, lyhyt, eri, yli, ahne, hämää. 4. Nyppy oikein, täys, miinus 7. Nyppy häilyvä, 2, vasen, K, kirraa. Tolppa. 6. Oikein, plus älä, entri, vasen, tosi hidas, pois. Heti. Oikein, plus ahne, aukee. 5. Nyppy täys 130. Oikein abdos tolppa. Aukee. 5. Nyppy pitkä vasen täys yli 6. Oikein täys miinus yli 5. Pitkä vasen helppo lopussa yli. 5. Oikein eri. 5. Sairaan pitkä vasen ab. Stages from every rally, live and on demand, whenever and wherever you want. Discover a full archive of exclusive rally videos, season reviews, historic specials and documentaries. Get on board with your favourite drivers and experience the action. WRC Plus, all live.